Näkyykö sun treenissä tää olympiakarsinta valmistautuminen jotenkin erityisellä tavalla? No eipä oikeastaan. Ei se mulle tuo mitään sellaista niinku erityisvalmistautumista mitään. Samalla kaavalla mitä tähänkin asti mennään. Ja sä lähdet nyt tuonne Slovenian kisoihin ja sulla on ensimmäinen peli tullut torstain alkukarsinnoissa. Mitä sä tiedät tuosta sun vastustajasta, serbialaisesta Miodrag Kalinanista? En yhtään mitään, jos ollaan ihan rehellisiä, mutta mä katsoin vähän se tuloksia, ei sillä mitään niinku kovin erikoisia tuloksia. Lähdetään keskittymään omaan tekemiseen ja siitä kautta toivottavasti menee hyvin. Onko koskaan aikaisemmin pelannut tuolla Sloveniassa? Joo, itse asiassa mä olin junnu EMS alle 17 pelaamassa, eli siitä on nyt joku 3-4 vuotta vissiin. Halli tuttu, ihan mukava paikka muutenkin.